Teko opener. Jalkkaa, että toi joka tota openerissa joku 60% parryy ja silti menee läpi. Ruutit. Counter markerit. En sano noin pulli. Kattokaa egg breakit. Jump 3 times. Tulla päällekkäin. Se on ok. Mä voin jäänyt tuo. Eko moment. Kaks matua irralla. Tunnan sit päällä, heitä mitä. Markerit. Ruutit ja sit sen jälkeen egg breakit valmiina. Eikä seuraavaksi tästä tulee ruutissa samaan aikaan. Jump 3 times. Halo? Ruutit seuraavaksi. Halo? Mulla ei liiku peli. Onko se paikalla? Taas jatkuu. Taas ja takaisin. Jatketaan. Tetu tankkina buffi ennen juoksua niin. Jatko toiko takaisin? Joo joo, on. Jos, jatketaan. Halo? Halo, halo. Halo, Markka. Kuulen kyllä. Kettuitta. Paketti aktivoi. Kettu uvu. Pitää lähettää tähän jälkeen taas toimintaraporttia. Jokaa antako Sonille mitään ideaa nyt? Kattokaa jalkoja tarkkaan, niin sitten tulee eggbreakit seuraavaksi valmiina niihin. Markerit. Ruutit ja selkä heti perään egg breakit. Tässä on tripla ruptit muistakaa. Collect or stand in circle. Five, four, three, two, one. Markerit.
tarkkana tässä taas Akron kanssa. Eggbreakit ihan just. Tää on leggusviippu. Kattoo jalat, tulee ruutit. Tuleeks ne jo huumeissa? Mä vitun tarkkana kattoo niitä jalkoja tässä seuraavassa. Parkert, sanoinko myöhään? Kai tässä on kans triplaruptit valmiina niihin. Ja tulee eggbreakit ihan just valmiina liikkuu. Kattoo. Collect or stand in circle. Musta pakko. Mulla ehkä GS aukeaa tuonne seuraaville munille. Parker. Seuraava rupti sinistä. Leg-sweep-setti. Sitten ihan vitun tarkkana tässä. Kattokaa ruptit kunnolla. Tulee eka spreadi ja sen jälkeen eggbreakit. Ready, kattokaa jalat. Ruksin pitää kuolla. Ruksi. Ranget kääntäkää tohon ruksiin kaikki. Se on kuollut, niin voidaan liikkua. Ja markkerit? Pystakaa tankin tässä bossin asennossa. Ollaan fine. Tässä on varmaan aika hyvä. Ja kattoo eggbreakit kunnolla vielä. Tulee ruutit tässä samalla, kattoo. Tässä on lyyni. Mä en saa ruksin tokaa. Ota ruksin tokaa. Tämä pitää ottaa ruksilta. Otan seuraava ruksilta. Oiva paikka potata ja se on vielä. Yks amps ehkä hieman se ois. Haluaa ne kohta ylänämmälle, että... Haluaa seuraava puolella. Seuraava. Tappaa vaan viimeisen täältä nopeasti. Ruksil. Saako joku ruksin? Mä en voi mennä tuon. Saako joku ruksin? Mä voin kyytä. Kattokaa jalkoja. Tulee jalat, katto jalat. Ahossa loppuun asti. Ja jalat uudestaan, sen jälkeen webit, kattoo. Ja webit tulee. Ja jalat tulee kattoon. Mä oon tässä kuivan ATM, joka sen jalan. Mä saan ihan just tulee istua. Tää keskelle. Yes. Mä otan kyssi ja hymni. Ja sit takas keskelle. Tulla on tuikku dilata. Tulee ruutit vielä kerran. Kattokaa jalat pois alta ja sit takasi. Tulee webit vielä kerran. Ja takaisin. Sekä vaan tankki elossa. Ja sit pois ja alta. Pitäkää tankki elossa. Linkkin pomo alta. Hymnaan. Eijät! Hymnaan! Eijät! Sikkele! Mä niin irranto. Kaskaa mä vaikka parempi. Meinasin, menikö aika paha beitin tiiminen, kun en pyytänyt nimellä Amsiin, niin lähti kolme.
Niitä ei. Äijä!